puhutaan vähän sen tänään kerjäämisestä ja kerjäläisistä. Mä oon viime aikoina kiinnittänyt tähän ilmiöön huomiota siitä yksinkertaisesta syystä, että kerjääminen on lisääntynyt. Meillähän on paljon puhuttu ulkomaalaisten kerjäämisestä jo vuosikymmenen ajan, pääasiassa pääkaupunkiseudulla, nyttemmin sitten muissakin Suomen kaupungeissa. Se on yksi osa tätä kerjäämisilmiötä. Toinen on sitten se, että myös kotimainen kerjääminen on lisääntynyt, siis että suomalaiset kerjäävät yhä enemmän. Kerjääminenhän johtuu siitä, että rahaa on vähäisen ja halutaan jollain lailla saada sitä rahaa kasaan, erityisesti jos on työttömyyttä ja syrjäytymistä. Mutta puhutaan nyt tänään siitä kotimaisesta kerjäämisestä. Mun mielestä se kertoo ilmiöistä tämän hetken Suomessa. Nyt kun mä oon käynyt Lappeenrannassa muutaman kerran, niin mä oon törmännyt jokaisella kerralla kerjäläisiin niin pitkälle, että multa on pyydetty rahaa ja nämä on olleet suomalaisia. Mä en ole pystynyt sillä lailla sanomaan, että miksi he kerjäävät. En ole ollut juttusissa sen enempää. Hyvältä herralta pyydetään 3-4 euroa. Monesti on kyseessä eläkeläiset. On vaikea sanoa, että onko rahat yksinkertaisesti loppu ja eivät riitä pakollisiin menoihin, vai onko sitten laitettu rahaa esimerkiksi hedelmäpeleihin ja ennen eläkettä ne on sitten loppu. Vaikea sanoa. Mä luulen, että tässä on monenlaisia syitä. Mut nyt kun olen tässä maakunnassa matkaillut, niin tämä ilmiö on levinnyt tämmöisiin kyliinkin. Aivan sama kuin äsken kerroin, että Lappeenrannassa nyt joka kerta käydessäni olen törmännyt kerjäämiseen, niin täällä Savitaipaleella ja Taipalsaarellakin on ollut sama ilmiö. Ihmiset kerjäävät rahaa ja usein siellä, missä ihmisiä liikkuu vielä toistaiseksi, eli kauppojen edustoilla. Oikeastaan se, että mä kiinnitin tähän tänään erityisen paljon huomiota, johtuu siitä, että multa on 3 kertaa 3 eri ihmistä pyytänyt tänään rahaa. Se on aika paljon, ottaen huomioon, että tämä Savitaipaleenkin keskusta huolimatta siitä, että on kesäaika vielä, onko nyt 8. päivä elokuuta, niin tämä on todella hiljainen huolimatta siitä, että koulut on alkaneet, tämä keskustan alue. Viikonlopuksi sitten vähän vilkastuu, mutta tässä on nyt ihan viime vuosina ollut tämmöinen kahtiajakoinen kehitys, että on todella hiljasta viikolla, kunnes sitten viikonloppuna lähinnä kesäasukkaiden ansiosta vähän tämä raitti elävöityy. No tänään nyt on kuitenkin sitten vähän se töhinää, kun koulut alkoi. Mutta tosiaan toi kerjääminen, niin se kertoo siitä, että yhteiskunnassa tapahtuu jotain. Se on siis tämmöinen yhteiskunnallinen ilmiö, eikä se ole millään lailla erillään yhteiskunnallisesta kehityksestä. Enkä mä pysty tieteellisesti sanomaan, että onko kerjääminen lisääntynyt, mutta kyllä se mun kohdallakin, jos Savitaipaleella yhden keskipäivän aikana 3 eri ihmistä kerjää rahaa, niin se on aika erikoista, se on aika vaikuttavaa tavallaan. Kerjäläisten olot ei tietenkään tänä päivänä ollenkaan helpot, kun käteistä rahaa ei ole, niin kuin ei mullakaan, eli sä et sillä muovikortilla pysty
kerjeläisille antamaan yhtään mitään. Helsingissä on kerrottu viime kesänä olleen kuitenkin jo kerjäläisiä, joille pystyi kortillakin antamaan jotain, eikä niillä oli jonkunlainen sovellus, oliko se sitten puhelimessa tai missä, millä pystyi kerjäläisille joku sen euron antamaan tai niin paljon kuin halusi. Että kyllä tämäkin laji varmasti teknistyy tässä ajan kuluessa. Itse mä luulen, tähän lopuksi voisi ajatella, että minkä takia tämä lisääntyy, niin kyllä tämä niin kuin lisääntyy siitä, että ihmisillä, kaikkein pienimpituloisilla, alkaa rahat loppumaan hyvissä ajoin ennen kuin uutta tulee. Tähän on syynä erilaisten tukien alenemat, esimerkiksi asumistukien ja muiden vastaavien, sitten lääkekulujen kasvu, lääkärikustannusten kasvu, inflaatio. Tässä on monta tekijää, mikä vaikuttaa. Joka ikinen meistä huomaa esimerkiksi, kuinka ruoan hinta on jatkuvasti nousussa. Ja tietysti sitten nämä asumiskustannukset. Tämän päivän uutinenhan on, että taas jo toisen kerran 6 kuukauteen Suomen suurin vuokranantaja nostaa noin 5% vuokria, Haka Helsingissä. Se, että saadaanko me nyt tottua näihin kerjäläisiin enemmälti jatkosta ja ympäri Suomen niemeä, niin se tietysti jää aika paljon nähtäväksi tulevaisuudessa, mutta se on mun mielestä hyvin pitkälle poliittinen päätös. Jos katsoo Yhdysvaltoja, jota esimerkiksi nykyinen hallitus pitää esimerkkinä hyvin pitkälle tämmöistä aika lailla reguloimatonta, säätelemätöntä markkinataloutta, niin nähdään, että Yhdysvalloissa on valtavasti kodittomia, kerjäläisiä, huumeen käyttäjiä ynnä muita. Eli kyllä se on jossain määrin myös tähän ideologiaan liittyvä arvovalinta. Kiitos.